Jani, morjesta. Tultiin ottaa vähän ensikontaktia tänne Evokki MTB-reitille. Ei sitten Antin kanssa. Lähdetään katsoa minkälainen toi reitti oikein on. Sitten viikon päästä oli tässä kapa. Me lähdetään liikkeelle. Thank you.
paikallistuntemusta. Siellä oli muutama kanssa tutustumassa uuteen reittiin. Meillä oli vanhan reitin GPS, niin mä ajattelin nyt aika lailla 50-60, että alkupää mentiin uutta reittiä ja loppupää mentiin vanhaa reittiä. Antti, minkälaista pössiksi? Kevyttä. Pikku haapoitusta. Niin reitti oli pääsääntöisesti aika mukavaa polkua. Muutamia teknisiä paikkoja siellä on. Ja kaikki on hyvin ajettavaa, siitä ei ole kyllä kiinni. Että reitti on mun mielestä tosi, tosi hienosti suunniteltu. Ja alun maantieosuuksia lukuun ottamassa aika paljon ajaa poluilla. Et se on aina hyvä juttu. Mutta ei mitään. Lauantaina, eikä korjaa sunnuntaina, sitten lähdetään taas koittamaan siellä ihan muitten kanssa. Se mikä tänään oli hienoa tuo reitin, niin siellä oli tosi paljon muitakin pyöräilijöitä. Tietysti vähän samassa meiningissä kuin myökin, että tutustumassa reittiin ja ottaa fiiliksiä irti. Et maastot on kyllä mahtavat ja polkuun riittää.